Eli oikein hyvää iltaa. Tässä aloittelen pientä pelisessiota Rein-sivustolla. Laitoin 20 euroa rahaa sinne ja nyt testaan sitten uutta Spider-Man-slottia siellä. Pelaan minimipanoksella, koska haluan pelata mahdollisimman pitkään. Nahet tonneja, mutta jos sitä muutamakin kympi voittaisi, ne olisi ihan kivaa. Mä oon tosiaan koittanut piilottaa kaikki mun käyttäjänimet ja vastaavat. Joten sen kummemmin sanomatta lähdetään pelaa. 25 senttiä panos, 25 linjaa. Tosiaan mä toivoisin kovasti, että saataisiin tota bonuspeliä. Sehän vaatii 3 kappaletta näitä hämähäkkimieshahmoja. Onko se nyt? Oho, mä skippasin nähtävästi jonkun voito siitä. Mulla tää, käytän tätä, mikä sitä ohjelman nimi nyt olikaan, Screenomatic-ohjelmaa, joten mä en näe omaa tätä saldoani tässä. Joten tää on vähän jännää. Tää on ilmainen ohjelma, mä saan 500 minuuttia ladata, tai siis 500 minuuttia tallentaa tätä videokuvaa tässä näin. Ja se tarkoittaa sitä, että jos tää kestää tää sessio yli 500 minuuttia, niin mä joudun aloittaa tän alusta. Mä yritän kyllä editoida tän näin sitten. Mä nyt harmittaa ihan kauheasti, että mä en kattonut sitä. Me saatiin nähtävästi 5 samaa kuviota tässä ihan vähän aikaa sitten, että paljonhan mä voitin siitä. Jos annatte mulle hetken aikaa, niin mä pausetan tän ja katson paljon mä siitä sitten jäin voitolle. Elikkä hetki pieni. Okei, elikkä se ei ollut kauhean iso voitto. Maksimissaan muutamia euroja, koska tällä hetkellä mulla oli tota noin, niin siellä se 20 ja sentit päälle. Tää oli varmaan joku tämmönen samankaltainen, eli 5A, missä sain näköjään euron. Toivotaan, että saataisiin vähän isompia voittoja. Nyt en tiedä, mitä tapahtui. Tuo tuli hämähäkkimies. Saatiin joku bonus nähtävästi. Paljonhan tää nyt sitten on? Euro 50. Ei vielä sillä taloja osteta, mutta mä toivoisin, että pääsit sen bonuspeliin, koska siis. Ja nyt tapahtuu taas jotakin. Hämähäkkimies Wild-toiminto, eli se heittää näköjään Wildeja tähän. En ole itse pelannut tätä peliä ennen. Se laittoi vielä ne viimeisiin ruutuihin, eli se ei kauhean hyvää joo. Ja nähtävästi sillä ei saanut yhtään mitään. Mä tosiaan oon aika kova pelaamaan kolikkopelejä. En niinkään netissä, mutta mä ajattelin, että nyt kun mä keksin tai löysin tän Screenomaticin, että olisi ihan kiva tehdä tämmönen videosarja tästä. Jos mä laitan vaikka kerran pari viikkoon tai jotain, niin parikymmentä euroa ja katsotaan miten siinä käy. Ja jos voitetaan isosti, niin sehän olisi oikein kivaa. Mutta tosiaan pikkasen ärsyttää, että mä en näe tota mun saldoa tuolla. Hei, me tehdäänkin itse näin, että minä pikkasen levitän tätä kuvaa, että te näette mun saldon ja mä itsekin näen sen, koska tällä hetkellä saldon päällä on tämän Screenomaticin tämä hallintaohjelma, eli mistä pystyn pausettamaan ja näen miten pitkään mä oon nauhoittanut. Eli jälleen kerran pieni hetki. No niin, nyt me nähdään tää mun saldo siellä, eli se on vähän reilu sen parinkymmenen euroa, millä mä sit tosiaan aloitin tän näin. Tää nyt luultavasti ei näytä liikaa ainakaan mun omia tietoja. Eikä pitäisi näyttääkään. Kellon ajaa se näyttää tuolla, mutta siinäpä se riittääkin. Eli tosiaan pelin ääniä te ette kuule, koska Screenomaticin ilmaisversio ei ainakaan antanut mahdollisuutta siihen, että te kuulisitte sen. Nyt olisi bonuspelin mahdollisuus ja ei osuttu siihen. Joten te joutte ihan näin menemään vain minun kommentoinnillani. Tosiaan pelaan tietokoneella totta kai tätä näin. Tää ei ole mikään tehohirmu, joten se saattaa jonkin verran lagata. Lisäksi mulla
pelin juomisena on vähän skottilaista viskiä katuuskottavassa lasissa. Tosiaan tässä torstai-iltahan nyt on ja töiden jälkeen kävin vähän paikallisessa. Otin siinä muutaman tuopposen ja sain tämän idean sitten siellä. Tämä idea jo eilen? Eilen sitten, ja nyt kun tuli sitten ihan mukavasti keikkapalkat tilille, niin sitten ajattelin, että lähdetään testaamaan tämmöistäkin videomahdollisuutta. Että eihän mun kanava oo suoraan niin kuin pelkästään taikurivideoita tai vlogeja tai tämmöisiä. Mä yritän saada vähän koko elämäni siihen mukaan. Ja varsinkin kun on tämmönen vähän jopa peliongelmainen, niin miksipä en sitten tekisi tämmöstäkään. Nähtävästi nyt tulee taas Spider-Man Wild-toiminto. Toivotaan, että saadaan vähän parempia wildeja sinne, mihin se osuu. Tämä saattaa olla itse aika hyväkin. Toivotaan, että se tulisi jotain voittoa. Ja totta kai sinne ei tullutko nuo koot, mitkä nyt ei kauhean isoja ole. Ei se mitään, jatketaan ja toivotaan, että tulisi jotain osumaa. Tosiaan näitä bonuspelejä. Mä toivoisin, että näkisitte myös niitä. Mun ymmärtääkseni Rei on nykyään täysin K18, eli sinne ei pääsisi ilmaiseksi kokeilemaan. Ellei ole rekisteröitynyt ja näyttänyt, että sä oot 18-vuotias. Joten jos olette alaikäisiä, niin tässähän on sitten yksi mahdollisuus nähdä, minkälaisia ne pelit siellä on. Nyt on jo 6 euroa pikkuhiljaa mennyt, sen kummemmin voittamatta. Joten toivottaisiin, että nyt jotakin sieltä tulisi. On hyvä muuten huomata, että täällähän on totta kai myös nämä. Miksi näitä nyt kutsutaan jackpotit? Eli on mahdollisuus voittaa ihan missä tahansa pelivaiheessa vajaan 40 jackpotti, vajaan 500 euro jackpotti, vajaa 5 000 jackpotti ja sitten super jackpotti, joka on tällä hetkellä vähän reilu 31 000 euroa. Veikkaan, että näin pienellä panoksella ei luultavasti lähde tippumaan. Ymmärtääkseni jackpottien voittomahdollisuudet kertaantuvat sitä mukaan, miten isommalla panoksella sä pelaat. Joten puhtaasti tässä haetaan nyt sitä bonuspeliä. Jos jackpotti vahingossa tulee, niin juhlikaamme sitten yhdessä. Kohta on jo ensimmäinen kymppi mennyt. Ei napsu. Olisihan se ihan mukavaa, että sieltä jotain tulisi. Tosiaan mä myös yritän sitä, että jos mä teen näitä videoita, että mä en pelaisi samoja pelejä, että saatais vähän vaihtelua. Mä testasin tätä hämähäkkimiespeliä tässä, oliko eilen vai toissa päivänä sillä ilmaismoodilla. Nyt osuisiko siihen vahingossa? Ei osunut. Mä koitin tosiaan sitä ilmaispelimoodilla ja ihan vaan halusin nähdä, minkälaisia bonuksia tässä on. Ja ne bonukset on aika kivoja. Se on kai 5 erilaista bonusta. Tää voi päästä koittamaan, kun saa ne 3 hämistä siihen. Ja sehän siis arvota, että mikä se bonus siitä tulee. Ja toivotaan, että päästään ainakin kerran edes arpomaan. Mutta nyt näyttää vähän huonolta. Pelätähän ei tarvii sitä, että jos mä häviän tän 20 euroa, että mä lähtisin koittaa jotain, ottaa häviötä takaisin, vaan että tää on tosiaan, mä oon päättänyt, että tää loppuu tähän. Te näette, että kello on nyt 20.52 tuolla oikeassa alanurkassa. Joten ihan niinkö tarvii pelätä, että mä peliaddiktoidun tai vastaavaa. Myöskään tällä hetkellä mä en osaa sanoa, mihin tää mun naamakuva tulee. Tää luultavasti tulee tonne oikeeseen ylänurkkaan, mikä tarkoittaa myös sitä, että nää osa jackpoteista jää piiloon. Mutta mähän kerron jo äsken, mitä ne jackpotit oli. Toinen vaihtoehto tuohon oikeeseen alanurkkaan. Se voisi tulla myös sinne, mutta sen mä sit päätän, kun mä tätä ala editoimaan.
Joo, alkaa mennä aika heikosti, noin 6 euroa jäljellä. Se tarkoittaa 14 pyöräytystä, jos ei tule voittoja. Nyt tulee taas hämähäkkimiehen Wild-toiminto. Nyt toivotaan hyvää osumaa tähän näin. Se ampui siihen keskelle. Ai nyt voisi olla hyvä. Toivotaan, että tulee näitä pelivaildejakin siihen. Sitä voisi saada jonkin verran ja eihän siitä nyt ihan hurjasti tullu. Ei tullutkaan noita 3 linjan voittoja. Voi harmi. Jatketaan siis siitä. Joo, ei tästä nyt oikein. Tosiaan se bonus. Bonus olisi kova sana. Päästäis nähtämään, vähän näkemään mitä sieltä tulee. Ihan näin disclaimerina voin sanoa, että en siis halua ajaa ketään alaikäisiä tai peliongelmaisia pelaamaan. Tää on vaan mun tapa viettää iltaa. Ai hitsi, oli 3 wildia, mut sitten tuli just nuo pienimmät voitot tohon noin. Katsotaan paljon sitä tulee. 3,25 €. Ja tämän mukaan sanon olevina on isokin voitto. Voin nopeasti katsoa nämä infot täältä näin, eli siis parhaat on totta kai nämä wildit, antaa 150 kertaa sen linjapanoksen. 3 Spider-Mania tarvii bonukseen, niin 5 erilaista bonuspelimahdollisuutta. Me halutaan nimenomaan näitä kahta paljon, ja näitä sitten ehkä vähän vähemmän. Ja täällä nämä sitten kertoo, että mitä nämä bonukset olisi. Mä tykkään pitää sen vähän jännityksessä. 12 minuuttia ollaan nyt tässä nauhoitettu, joten hyvällä tuurilla tämä voi mennä vähän ylikin, jolloin mä joudun aloittamaan uuden nauhoituksen. Jos käy niin, että tämä menee siihen 15 minuuttia lopettaa sen nauhoittamisen ja mä aloitan uudelleen nauhoittamisen, ja sieltä ei tulekaan, mulle jää tyliin euro tai joku vastaava tähän näin, ja mä en voitais sillä eurolla enää yhtään mitään, niin mä en sitä välttis editoi tähän näin, mutta jätetään nyt nähtäväksi, miten tää nyt toimii ja miten tää nyt menee. Vajaa 7 euroa kassaa jäljellä. Ei oo kahdesti, kun me ollaan nyt päästy jännittämään tota bonuspeliä. Eihän tästä nyt oikein tuu mitään. Koitetaanhan nytten. Saisi edes vähän pelimerkkejä. Ei nyt mene oikein nämä pelit. Mähän siis tosiaan mä pelaan näitä rempelejä yleensä kuppiloissa ja sen sellaisissa lempipelejä tällä hetkellä on Rautaa ja Kultajaska. Eli nämä peruskolikkopelit. Mutta nytten ei sieltä anna edes jännittääkään bonuspeliä. Ja sielläkin yksi menninkään tuohon. Menninkään oli siis se toiseksi paras voittovaihtoehto. 3,5 euroa jäljellä, eli alkaa aika viimeisiä viemään. Jos tästä nyt ei jotain tule, voi olla, että ehditään jopa tähän viime. Nyt tuli 1,25 €, mutta jos käy niin, että tosiaan mä joudun aloittaa tämän nauhoittamisen uudestaan ja sillä viimeisillä hiluilla ei tuu mitään, niin ehkä jätän sen sitten editoimatta tähän videon jatkoksi. Mutta olisihan se ihan mukava, että sieltä jotain tulisi, mutta kuten sanoin, vähän heikolta näyttää. Aha, 5 samaa. Noita kameroita. 1,50 €. No ei kyllä kauhean huima voitto ollut. Aika heikkoa 5 samalla. Hei, tosiaan 1,5 minuuttia jäljellä. Mä suljen nyt tämän nauhoituksen. Aloitan tämän nauhoituksen uudestaan, joten pieni hetki. No niin, tervetuloa takaisin. Tuossa äskeisessä videossa meni hemmetti lähemmäksi tuntia, että se lataa se tallensi sen koneelle, joten kesti vähän aikaa. Mä myös huomasin, että tää mun naama näköjään on
ton vitosreilin, eli linjan sisällä osittain. Enkä mä nyt halua lähteä sitä muuttamaan. Mä kutan seuraaviin videoihin tehdä sen vähän järkevämmin. Nyt mä vaan käytännössä painoin jatkaa koko ajan. Myöskin mä sanoin tän Screenomaticin nimen väärin. Se on siis... hetkinen, mikäs tän nimi nyt olikaan? Se ei ollut Screenomatic vai joku vastaava. Se lukee kumminkin tuossa alhaalla, eikä sillä ole niin väliä. Googlaamalla löydätte. Eli meillä tosiaan edellä vielä 347, eli tämä voi olla ohi hyvinkin nopeasti. Toivotaan, että me saataisiin edes jotakin, että voi jatkaa vielä pikkasen pidempään. Mutta näyttää nyt pahasti siltä, että aina yhden päässä oli siinä bonuspeli. Satas tosiaan edes yksi jotain kivaa tähän bonuspeliä. Tuntuu kauhean. No nyt lähti taas hämähäkkimies sieltä. Tämähän on joku ihan uusi snapshot. Eikö tämähän oli äskenkin jo? Onks tää se euro 50 setti nyt sitten? Se on euro 25 nyt tällä hetkellä. Ei kauhean pelasta. Se tuli pien voitto. Tosiaan bonusta nyt vähän toivoisin. Tässä vaiheessa varmaan hyvä muistuttaa, että luultavasti, jos te kirjoitte kommentteja, niin en välttis kommentoi niitä. Mä en tykkää tästä YouTuben uudesta Google Plus-jutusta, että sulla pitää olla Google Plus, että voit kommentoida. Joten katsoo, miten sitten saan vastattua. Siinä oli taas pari ylöspäin, olisi tullut 5 samaa. Mutta joo. Saatiin 3 goblinia nähtävästi, katsotaan mitä sieltä tulee. Euro 20. Ei hurjasti pelasta. Tarvittaisi jotain isoa tai joku hyvä bonus tähän näin. Ei se oikein anna näitä bonuspelejäkään, siinäkin ensimmäistä riilistä puuttu. Jos tosiaan tykkäätte näistä videoista ja haluatte mun tekevän lisää, niin tykätkää tosiaan tästä videosta. Pistäkää kommenttia, mä luen niitä vaikka en välttis vastaakaan. Ja näin edespäin, niin mä sitten teen lisää. Voi olla, että mä alan tekemään myös sitten ihan tämmösiä live-pelivideoita niin oikeassakin elämässä. Nyt jos sais, olisi tarvis yhden päässä pahuus sentää. Viimeisiä euroja 5, elikkä tai viimeistä euroa 5. 2 pyörässä jäljellä. Ja näin luultavasti loppuu tämä. Kyllä näin on. Oikein mukavaa, että olette katsoneet tätä videota. Jos haluatte lisää, niin kommentoikaa, tykätkää ja näin edespäin. Jos haluatte, niin tilatkaa kanava. Tuun tekemään myös paljon muitakin videoita tässä lähiaikoina, mutta tämä tuli tässä. 20 euroa Kankkulan kaivoon. Ei se mitään, palatkaamme astialle. Se on Taikuri Kupajari, joka sanoo moro.